Töiden lomaan kaipaa useasti jotain herkullista, mutta kuitenkin energiaa antavaa ja myös terveellistä. Eipä hätää, tänään tehdäänkin yhdessä välipalakeksit. Mä muussasin yhden banaanin tänne kulhon pohjalle haarukalla. Sitten seuraavaksi pikakahvijauhetta, leivinjauhetta, maapähkinävoita, semmonen noin desi. Mä oon itse käyttänyt tätä smoothia, eli sileetä versiota. Laitan tänne mantelijauhua desin verran. Pidetään homma gluteenittomana, eli mä käytän tällaisia gluteenittomia isoja kaurahiutaleita. Vaniljaa uutetta tai sitten tätä kuivattua vaniljaa. Ja sitten hei, ei käytäkään sokeria tällä kertaa, vaan käytän tätä steviaa makeuttamaan. Pistän tätä muutama ruokalusikallinen. Jää se valkoinen sokeri tästä kokonaan pois. Nyt vaan hyvä sekoitus ja sitten kaivetaan uunipelti tuolta ja ruvetaan painelemaan tästä meidän herkulliset keksit. Mulla on tää tuoretta banaania, unikon siemeniä, toimii aika ihanasti, cashew-pähkinöitä. Ja tässä on tosissaan nyt sit ihan mielikuvitus rajana, eli käyn ne kuivakaapit läpi ja katso, että mitäs sieltä oikein löytyy. 200 astetta, 12 minuuttia, homma on valmis. Heippa!